No niin, tuli Kiinasta hommattu LED-lamput peruutusvaloksi. Kirkkaathan ne olis, mutta 2-3 kertaa kirkkaammat kuin normaali tällaiset polttimolamput. Mutta tässä autossa, niin tässä on se vika, että Beukeut 407 SV, mikä tää on 06, niin tässä on se lamppujen tarkastus, kun virrat laittaa päälle, niin tää tarkistaa virrat ja lamput ja näin poispäin, tsekkaa, niin. Se tekee sellaisen homman, että se ei tunnista näitä. Elikkä näissä on liian vähän se joku virtamäärä tai jotain, mutta verrattuna hehkupolttimoihin. Elikkä pitäisi olla sellainen auto, missä ei ole niitä valotunnistustekniikkaa, niin sillä pitäisi semmoiseen käy varmaan tällaiset LED-valot. No, eipähän ne maksanut, kun oliko se euro 70 senttiä vai euro 50 senttiä kappaletta. Pitää jollekin lahjoittaa sitten pois. Kokeilla johonkin toiseen autoon, missä ei ole tuota valotekniikkaa. Elikkä tämmönen systeemi näissä.